all the other stuff that's broken. So I'm not breaking the commitment. Work out that tech. No niin, hyvät kansalaiset, tauko on ohi, eikä taas herkistää korvia. Viimeisen kerran meillä on vielä yksi esiintyjä tänään. Ja hyvin vielä viimeisen esiintyjän jälkeen kuullaan myös sit tulokset täältä laulusta. Tulkaa rohkeasti vaan tänne päin, että ihan sellaista suomalaista tyhjää tilaa. Tässä on hyvä esimerkki heti jo etiurivissä. Kossu miehiä. Lonkeroa! Tottako tervetulleeksi illan viimeinen orkesteri Generation Divided! Yeah! Woo! We'll be right back.
tarpeeksi vaan meidänkin puolesta.